sinä olet vanha filistealaisten kaupunki. Olet nähnyt monta valloittajaa. Kaduillesi on valettu paljon lyijyä. Ohjukset lensivät sinun uniisi. Ne tekivät sinusta ruumishuoneen. Sinä elät ja kuolet Israelin saartamana. Sinun tärkeimmät nähtävyytesi lienevät räjäytetty teräsbetoni, silpoutuneet miehesi, naisesi ja lapsesi. Olet miehitetty kaupunki. Olet tuhottavaksi valittu. Olet uusi Varsovan ghetto. Ambulanssi huutavat Gazan yössä. Me vaikenemme, koska on kesäyö.